Hey there ja tervetuloa takaisin mun Etuoli-kanavalle, jossa kuvittelit, että mä oon käyttänyt kaiken tän ajan, niin kun mä oon ollut pois uuden kontentin luomiseen ja sen miettimiseen, niin sä pois olla enemmän väärässä. Mä oon maannut mun omassa saastassani ja haaveillut aikaisesta kuolemasta. Se on se, mitä mä oon tehnyt. Ja jos sä oot uusi, niin hei, mun nimi on Joni. Ja mä en oo sun mikään vitun role model. Mä oon whole model, okei? Okay. Joten jos tää video triggeroi sua, jos sulla tulee sellainen olo, että oh my god! Myös mun hampaat on fucked sideways, joten nyt mä tuun ottaen osaa laittomuksia, että myös mulla olisi varaa tähän invasiiviseen operaatioon. Ja mä tuun selättämään sen kaiken Jonin ja sen manipuloivan videon syyks, niin mä ehdotan, että sä klikkaat itse vittuun. Trust and believe, se että mä teen tän ei meinaa sitä, että sun tulisi tehdä tätä. Mä en halua mitenkään promota plastikkakirurgiaa, mä en halua glamorisoida sitä, ja mä en halua rohkaista sua tai pikäämään plastikkakirurgiaa. Siirtyen eteenpäin kaikessa siihen, mitä myös äsken sanoin, voidaan me puhua for real. Mun aikaisimmat muistot vihakommenteista mun kanavalla on sellaiset, jotka liittyy mun hampaisiin. Mäkkiläski-nimisellä käyttäjällä oli suun täydellinen sanottavana kommentoiden. Jos sulla kertaista rahaa on, niin entäs hoitaisit myös vinottorahampaas kuntoon? Mä olin shokis, mä olin kauhistunut, mä olin postamat 3 viikkoon! Ja se on se, mistä syöksykierren mun itsetunnon kanssa alkoi. Täällä mä oon, minding my sweet Mary fucking business, huoratan tienni YouTube-maineeseen, ja joku ylikasvanut koulukiusaaja tulee ja rektaa mut yhden lauseella. Tää tapahtui kuitenkin 2016, joten mieti kuinka kauan mä oon kantanut tätä häpeätä kanssani, siitä lähtien joka kerta, kun mä vaan mun pirajasuun muiden läsnä ollessa. Joten mä voin rehellisesti myöntää sen. Mä en usko, että mä läpikävisin tätä toimenpidettä, ellei mä olisin tuonut itteni esille somessa. Kukaan ei valasis mua siitä, kuinka ruma mä oon. Kukaan ei point auttais mulle jokaista pientäkin mittavirhettä mun kasvoissa. Nähtyäni itteni jatkuvasti videoilla ja editointisoftalla, se on herättänyt mut realisaation siitä, että mulle kovin kivat hampaat. Ja sen tiedostaminen johtaa helposti mulla siihen, että mä paljon mieluummin pysyttelen poissa, kun mä näyttäisin mun naamani toista. Joten jos sä koskaan oot pulmannut sun mieltä sillä, miksi mun 3 kuukauden hiatus, se johtuu just ja tasan siitä. Mä en vaan fiilaa itteni siinä hetkessä. Mä oon sellainen ihminen, että mä todella paljon, mä heijastelen mun onnellisuutta mun ulkonäön kautta. Esimerkiksi, mulla on paljon aknea. Mulla on silloin mieli maassa. Therefore, mä en todellakaan ole kuvaamassa yhtään mitään siinä mielentilassa. Mut That situation. Tää ei ole sellainen, joka katoaa viettämään viikko maidottamaan ruokavalioon. Plastikkakirurgia ja muut kauneussoimenpiteet, ne on tuttu juttu mun ystäväpiirissä. Niissä on tehty jopa arkipäivässä. Aina kerran 6 rinnetään piikin hakee botoksia ja 600 muut täyteydet naamaa väliaikaisen volyymin saavuttamiseksi. Mä en oo koskaan silleen kyennyt samaistun tohon. Mä lopetin täyteainehoidon 3 vuotta sitten ja mä koen, että se on yksi parhaimmista päätöksistä, minkä mä oon tehnyt. Tai siis joo, mä vihaan mun kasvoi, mut en niin paljon, että mä jaksasin ravata jollakin klinikaa joka sunnuntai piikittää mun naaman ruvelle. Ja tää kaikki johtaa sellaisen kognitiiviseen prosessointiin, koska en ainoastaan mä häpeä mun ulkonäköä ja sen myötä välttää sosiaalisia tilanteita, mutta mä myös jään arvioimaan, että mikä on mun sosiaalinen asema mun ystäväporukassa. Nähäks sä jotenkin alempiarvoisena kaveriporukassa, koska sä et ole yhtä viehättävä, mitä he on? Mä ehkä vien tän liian pitkälle, mut mua kiehtoo tosi paljon ihmisen sellaiset eläimelliset vaissat, tiedätkö? Mä rakastan poistaa sen sosiaalisesti manipuloivan hevon paskan, jota me kaikki harrastetaan, mut mua kiinnostaa vaan se totuus. Ja mä koen, että mä onnistun siinä rikkomalla sosiaalisen struktuurin. Hyvännäköisiä ihmisiä kohdellaan paremmin, mitä epäviehättäviä ihmisiä. That's a given. He myös saa kaiken helpommin anteeksi, mitä rumat ihmiset. Joku noidan nenä torahamma suora katoaa, ketään ei kiinnosta. Hyvännäköinen urheilijatyttö on 2 tuntia vastaamat puhelimeen, ja vittu koko valtio on paniikissa etsimässä medianäkyvyydellä 100. Koska eihän nyt nuori ja kaunis tyttö kuolla saa. Do you know what I mean? Mun ystävät on kaikki mielettömän upeita, ja kun me mennään bileisiin ja tapahtumiin, he on ne, jotka haravoi kaikki kehut koko illan aikana. Niille vaan toitotetaan jatkuvasti, miten upeita ja glamorous he on. Mut kehut, mitä mä vastaanotan, keskittyy enimmäkseen mun vartaloon. Siihen kehon rakennustyöhön, jonka mä olen tehnyt, ei niinkään mun luontaisiin piirteisiin, kuten vaikkapa mun kasvoihin. Ja mä oon alkanut häiritsemään se, miten mut jatkuvasti vaan nähdään sellaisena bilepilluna, jota nussii mieluiten pussi päässä, mut siihen se mun potentiaali sit jääkin. Basically, mitä mä yritän sanoa on se, että mä oon saavuttanut mun market capin. Se seuraava etappi on sellainen, johon mä en voi vaikuttaa ihan sama kuinka paljon töitä mä sen eteen teen. Mä en voi saavuttaa pienempää nenää tai parempaa hammasrivistöä kuntoilemaan. Mun hampaat, ne on vinot. Varsinkin mun alahampaat, ne on tällä hetkellä myös keltaiset, koska no,
Mä opetin niiden valkaisun kesän jälkeen, koska mikä järki. Mä oon kuitenkin hiomassa ne vittuun ja pistämässä uudet pearly whites tilalle. Mä erityisesti on aina hävinnyt mun alahampaita. Ja mä löydänkin itteni usein tilanteista, jossa mä yritän kontrolloida mun suuta puhuessani, minimoiden mun suun liikkeen niin, jottei mun hampaat näkyisi niin selvästi. Ja mä oon erittäin ilmeikäs, varsinkin mun suun alueelta. It's like a horse's mouth! Joten se tuotti mun paljon hankaluuksia. Noi ylähampaat on ihan fine, on silleen semisuorat. Mua nätti ylähammas hymy, mä usein kuulen kehoja siitä. Mun noi alahampaat, ne on fucked up. Eka ajatus oli Invisalign oikomishoito, mut kun mä kävin konsultaatiossa hammaslääkärin kanssa, joka on kirjamies yksi Helsingin parhaimmista, mä en ollut vakuuttunut. Se olisi maksanut 6 tonnia vuoden oikomishoito ja se tuntui vaan riistolta mulle. Mä oon punninnut tätä asiaa left, right and center oikein debating itteni kanssa, että onko tää nyt se suunta, johon mä haluan mennä. Onko tää oikea ratkaisu mulle? Ja pitkän ja hartaan miettimisen jälkeen mä oon päättänyt, että kyllä se on. Mulla asennetaan zirconia crowns, missä mä oon niin innoissani. Veneers oli myös vaihtoehtona, mut mun taustatutkimuksen perusteella veneers ei sovi mun käyttöön yhtä hyvin, mitä crowns. Tää on puhtaasti kosmeettinen operaatio, koska mä oon pinnoinen paska. Mulla ei koskaan ollut reikiisuus, mulla ei koskaan ollut mitään tuehduksia suussa. Ja literaali, joka kerta kun mä oon mennyt hammaslääkäriin, mä saan vaan kuulla, miten hyvää huolta mä oon pitänyt mun suun hygieniassa. Mä oon erittäin siunattu, mitä tulee mun yleiseen suun terveyteen. Mut tiedät sä, joskus sä vaan haluut enemmän. Ja mitä mä haluun on täydellisen Hollywood-hymyn. Mä haluun, että mun suu on kuin suoraan jotain nokelta. Mikä mä vähän harmittaa kuulla on, miten lytätty tää operaatio on. Ja miten monet hakee jotain moraalista high groundia pitämään seminaaria siitä, kuinka mä tuun tarvitsen dekarit 50-vuotiaana. Ja miten mä nyt meen ja pilaan mun hampaasi. Kaikki oli ennen paremmin. Miten sä saatoit? Look. Jos mulle annetaan vaihtoehdoksi täydellinen hammasrivissä läpi mun nuoruusvuosien, läpi mun parhaimpien vuosien, sanotaan vaikka sit just sinne 5-60 saakka, ja se poistaa mut kaikki ne keinotekoiset rajoitukset, mitä mä oon itselleen luonut. Mä uskaan nauraa, mä uskaan hymyillä, mä uskaan puhua, mä uskaan elää, mennä paikkoihin, nauttia! Vastaan se, että mulla on ihan terve, ok suu, mut se on pirajasuu, läpi mun elämän, ja mä en tarvitsen dekareita 5-60-vuotiaana, niin mä gravitoidun enemmän siihen ensimmäiseen vaihtoehtoon, koska ne dekarit, ne voi olla pretty dekarit. Tai silleen, mitä mulla on meneillään mun elämässä 60-vuotiaana? Let's face it! Mä oon todennäköisesti tappanut itteni silloin, ellei sit natural selection on jo tullut ja vienyt mua. Ja pelkästään mun 30-vuotiaat, miten mä näen mun 30-vuotiaat on se, että mä oon Bora Boralla, mä oon bilettää, mä oon koksupäissäni, mä oon steroidien täyttämä, mun naama leikeltynä, yhä SPF:ää käyttäen. Joten sen sijaan, että mä yltäkylläisin itteni holhoviin, sä riität, saat tarpeeksi kommentteihin, mä teen asialle jotain. Joten tänään me lennetään Istanbuliin ja huomenna me pistetään mun suu pirstaleiksi. Tää on osa yksi mun turkkivlogista, koska mä oon myös käymässä leikauttaa mun big old nose. Ja mä vaan koen, että se on helpompi seurata journey silleen yhden linssin läpi kerrallaan. Look! Mä tein the most influencer-asian. Mä pesin peilin ennen kuin mä ilmestyin sen eteen. Ja se on silti tän taas ihme jarrutusjälkiä. Mä en tiedä mitä mä tein väärin. Mä käytin ikkunanpesuainetta. Anyway, here's my outfit. Tällaset liekkifarkut. A mesh moment. Ja tällaset aivan putipuhtaat Nike Air Forcet. Syy miksi ne on niin puhtaat on koska, no se löytyy tossa, mä hain äsken postista. Siis mä laitan, että jengi heittää valkoiset kengät roskia ja ostaa uudet tilalle niiden likannuttua. Niinku minä, mutta apparently not. Vitun nolaa pestä tai kenkiä. Ja älä edes auta tosta valaistuksesta, koska mä kyllä tiedän. Siis mä itse asiassa mun on yksi sellainen pano, joka on niinku tällainen valosuunnittelija Helsi. En mä vitun tiedä, ei mä kiinnosta. Mä kirjoitin vaan Nussin sen kanssa. Mut siis se kirves oli kerran lähdössä mun luota ja se oli tässä eteisessä. Ja se osoitti tot lamppuja ja mulle se on niinku arvaa paljon tällainen maksaa. Ja mä oon sillain, I have no clue. Ja se oli sillain 25 €. Ja kirjamassa järjestä vitu ränttäs vaan koko talon olisi niinku, miten tällaisesta talosta kannetaan halvin paskaa, mitä rahaa saa. Ja mä olin silloin, voit sä mennä vittu mun asunnosta ja lopettaa mun valaisun rektaaminen? I know. Mä olen lentokentällä ja siis me mentiin äsken yli ton turvatarkastuksen. Ja siis mua epäilti jostain pommien salakuljettamisessa. Se pisti mut hara-asentoon se nainen, jonka jälkeen se taras mua mun perseestä kiinni. Ja sit se sano, hyvä perse. Eli toisin sanoen, tämä kyseinen henkilö skannasi Jonin ja koski vähän Jonin kylkeä, koska siinä oli sellainen punainen pallera. Joni on implantoinut kylkeensä nyt varmasti huumeita tai aseita tai pommeja. Ja sen jälkeen ne laittaa jonkun makuujuustaan taas. Me mennään nyt passin tarkastukseen. Bye!
Henny Vallas mainitsi äsken, että Turkki ei ole EU-maa, vaikka mulle niin väitettiin. Mihin se niinku kuuluu? Ei se Aasiaankaan kuulu. Itse asiassa kuuluu. Siis Turkki kuuluu, niinku Istanbulhan kuuluu puoliksi Aasian puolelle ja puoliksi Euroopan puolelle. Siinä menee kirjaimesti joki välissä, joka jakaa sen kahtia. Tiesit sä Erik tästä? Joo. Mulle sanottiin, että se sijaitsee Euroopassa. Mä nakutteli Jukkaan vaan kauan jotain tietoa toi tyyppi tänne. Se oikeesti se niinku se katto uudestaan, se nakutti se jotain. Joo. Siis mä kohtaan on aina lentokentältä, että sinne aina pistää johonkin turvatarkastuksiin. Ja mä oon vähän sen niinku, että nehän on rikolliselta. I guess I do. Mä tarvin makeover. Nythän mä mennään hakemaan makeover. Miten pian mä enää näytä rikolliselta. Se oli semmonen tosi kapea käytöä. Mä olin vähän huolissani Hennyn puolesta, mutta sieltä se mahtuu. Nyt annatte mulle mun rahat takaisin. Saanko tuota oikeesti rahaa? Saa, jos sä ostat tän tax-free-tuotteen. Aa, mä ajattelin, että sieltä saa veronpalautukset. Mua on opetettu nyt tosi paljon yritystoiminnasta ja verovähennyksistä. Mä oon koulutettu. Tiedättekö mitä mä odotan innolla? Sitä, että Joni droppaa tän actin, koska siinä vaiheessa kun sattuu naamoja hampaisiin, niin ei kuule hirveesti tuu enää tällaista. Mä vedän kärin pyörää siellä. Sieltä tulee tällaista, älä kuvaa, mua sattuu! Hei! Mulla on korkea kipukynnys. Mä otin kerran espanjalaiskulli ja se oli vitun iso. Mulla kesti 4 päivää aikaa palautua siitä. Mä en valittanut kertaakaan, mulla oli streptokokki samaan aikaan. Mä tilasin itselleni hampparin. Ja sanoin, että keittiö on kiinni. Mut sit mä... pari vaatit, no ei vaan. Siis mä en kirjoisi minussa nyyränä, että mä jotain vitun paskas leipää. Mut sit ne tekee mua tämän hampparin kuitenkin. Koska ne tajus, miten homofobisesti mä oon kohdeltu täällä. Tää on nyt taas homofobia. Tää kyllä reikki tulee löytyy homofobia sun elämää kohtaan. Se, että mun epäiltiin pommittajaksi on anteeksi annettu. Tää tarina näyttää tosi hyvältä. Mitä kaikkea siellä on? Onko se päärynä vai mikä toi on? Mun mielestä on vesimelonia, petaan, avokado, jotain pähkinöitä ja tomaattia ja kaikkea tällaista. Sounds terrible. Siis pienas mä olin niinku koko lentokentästä. Mahtuuko se vaan näin vähän lentokoneita? Vai onko tää niinku joku semmonen dramatisoitu versio? Am I keep it? Joku saattaa. Mä oon kyllä kohdeltu kuin influenceri täällä tänään. Lennot on myöhässä. Homofobia loistaa. Aivan vitun kauheeta. Mikä fiilis Erik sulla on? Ei. Mitä mieltä sä oot siitä, että mä rahaan sut taas mukaan mun hevon paskaan? Ainahan sä rahaat minut mukaan kaikki sun metkuun. Me kuvattiin äsken Joninkaan TikTokki. Mä laitan mun itselleni nimimerkinkin, koska se oli ennen vaan joku at user paska. Joo, nyt se on se Joni Hesselgren. Mun mielestä on cute. Voit sä näyttää sen TikTokin? Voin. Tässä on ennen Luscious Henny. Ja sit sieltä tulee mun small behind. Ihan aina vihdoin päästä matkaan. Tuo on takas ihan eri näköisiä. Mä näytän siis niinku, I'm big, mut silleen tää paita tekee musta jotenkin vielä 3 kertaa. Joo, ja tää color scheme on siihen matching, kun se on musta maski. Lilla lady mesherina, hevosella ratsastaa ja spii! Muista sitten, että mä en osaa mitään näistä jutuista, niin sun pitää sitten ohjeistaa mua. Hyppää tuohon mereen, hyppii mertana. No mä osaan uida. Haluatko juuri maistaa tätä ruokaa? Ei kiitos. Mä seuraan vaan makutestiä. Turkish Airlines pasta. Mä näin jo nyt sun naamassa, et sä pidä siitä. Siis mä ajattelin vaan rohkeen, kun mä menen Turkkiin teloa mun hampaat edellä. Mikä vaatii todellista rohkeutta on se, että ei nyt vittu syö tota niin kutsuttua salaattia. Siinä on suolakurppu ja jogurtti. Silleen ja crème fraîchessa mä sanoin. Mä pelaan fish finger. Mä oon ihan vitun hyvä tässä peississä. Mä oon päässyt syö latason. Ja mä kuolin vaan kerran, koska mä olin toi miekkakaappa täällä syödä. Mä en tietysti tappaa. Mä menin suoraan sitä päin. Kato. Se pökö järjestyy. Arsittavin. Mä pakoon itse vähän nopeasti. Niin menee. Se pitää... Kato, mä yllätän sen. Kato tälleen. Sun pitää yllättää ne, että niillä on turvallinen olo. Kato. Natural selection, bitch. Siis mä oon ihan sika hyvä. Musta tuntuu, että mä voisin mennä johonkin turnaukseen. A wild storm has torn through the Turkish city of Istanbul. At least 4 people have been killed and 19 others injured. As gusts of up to 130 kilometers an hour ripped roofs off buildings, overturned trucks on the motorway. Typhoon Viljanka, mistä ne kutsuu sitä? Mikä pitää Typhoon Viljanka? Muumeissa sanottiin niin. Mitä? Katsotko muumeissa? Päästäänkin vaan mennä tänne aavikolle. Tyy katsoa jotain leijonia. Et sun sinne voi mennä. Voi. No. Sisällissota. Israel on tuolla, kaikki yrittää ampua sinne. Ja tuolla on tos, kun meiltä muutama 1000 kilsaa etelää tonne, niin siellä on leijonia. Mun oikea tarkoitus tälle koko matkallehan on siis se, että
silloin, kun Joni menee laittaa nenän, niin sillä ei laita nenää, vaan sillä laitetaan munuaiset, maksaa ja keuhkot ja sydän. Ja mä saan mania siitä, joten... Sano hei hei sun elämälle, Joni. Yhteistyö kuitsia. Mä oon myynyt sun elimet. Okei, ihan on saada vihdoinkin vähän VIP-kohtelua, koska silleen mä otin tuolla lentokentällä äsken ja literaali me mentiin uudestaan kun tämmösen passport-tarkastuksen läpi, mä en tiedä, me mentiin läpi kannassa uudestaan, but we did. Ja siinä piti tuottaa tyhjäkin kameraa ja kirjallisesti se nainen, joka hoiti sitä asiaa mulle, niin se literaali, se katsoi mua niinku ees taas ja se vähän niinku näytti sen miettivää, että sit se löi mun kuitenkin passi sen leiman, niin mä olin sillain, mitä tässä oli niinku harkittavana? Mikset sä päästäis mun maahan? Niin mua ei oikeastaan semmonen oo, että okei, nää kaikki ihmiset kattoo mua vitun kieroa täällä. Mut sit sen jälkeen mua ei sillä niinku... Sen jälkeen mua ei semmonen oo, että okei, mä oon tervetullut, kuka ei kattoo mulle entäkään täältä vinoon tai mitään. Ja meillä oli niin semmonen sulonen kuski, semmonen vanha mies. Se oli semmonen iso luomi tossa. Mä kävisin vähän laseroimassa ensimmäisen sen. Meillä on vähän tämmönen Airbnb-tyylinen kämppä, which I do love. Henny kirmas manas, että on joku ihan vitun läppä paska hotelli. Mut siis, meillä on I'm gonna show you! Oh my god, gorgeous! Look at this! Mä oon vähän kateellinen itselle, mitä upea paikka tää on. Mun vaan haikki vähän pelottaa se, että joku sylkäsee mun naamalle. I'm pretty sure it's tulee tapahtumaan. Joku kuetaan on... Sir? How are you? Miks meit salakuvaa tää haiki? Mitäs mä hämmätun ilmeisesti tänne aamulla? Kylpytakki auki, kassit roikkojen polvissa. Ja joku näkee sen. How embarrassing! Tässä vois ottaa vähän Instagram-kuvia. Siihen etkö suihkun jälkeen. Varsinkin kun mulla on etkö failattu ne hampaat vittuun huomenna. Ja mulla on semmonen hain. Oh my god, I look like shit! Kun mulla on huomenna hiottu ne hampaat. Sellaiset pienet high handbikes. Mulla visää temporaries. Mulla visi repäinen vittu. Istuu tässä hymyillä siihen nätisti. It's the look! Okei, okay, room service lähti, niin mä voin estää sulle mun koko tän kämpään. Täällä on meidän bathroom. Ja siis, it's fucking gorgeous silleen. Mun silmät on tosi punaiset. Mä oon just äsken ihan 8 tunnin lennolla. Ja täällä on shower. Siis tää on sellainen suihku, jossa mä voisin harrastaa seksiä. Tai se, joo, mun ex on messi. Siis asettaako jengi reijän tohon? Ei, kun sä laitat lujemmalle, niin kyllä sä siellä kuulee ihan sumahtaa suoraan pakkoon. Tous on kyllä. Erik on täällä jo aivan täysin unessa. Hyvää yötä, Erik. Mitä mieltä sä oot mun art design? Onks tän nimi? Jonin Darra-oksennus. Sen nimi on mun Darra-paska. Oh, no se on erikoinen värimaailma. Scatty art. Hyvää! Huomenta! Mennään ampalalle. Kello on 9.45 ja me ollaan nukuttu 3 tuntia. Oh, se on palmu. Ei se ollutkaan false advertisement. Mä ajattelin, että influencerit on jo huijana mut Istanbuliin. Mä otin maskit mukaan aamupalaa silleen just in case, mut mä en aio pukea sitä. Outfits of the morning breakfast. Yes, I feel like transgender, kun teetkö ihmiset tulee moikkaamaan mua täällä, no se hello. Mä sanoin hello, hello. Koko ajan se mincing my voice, teetkö hello. Sano mitä sä teet aina. Feikkaat sun äänen YouTube-videoilla ja äänet so. Hennyhän on siis tosi myöhä ääni luonnostaan. Tässä on... Oh! Mun puheenvuotos. Tässä on mun aamupalaa. Muna ja nakkeja. Aha, sit on peili lähtenyt mukaan. Missä asti se on? Onks sulla mitään tietoa? Ei, mä en saa viedä sinne paikasta A paikkaan B. Se on paras tässä koko reissussa, kun ei tarvitse sietää, niin kuin, että missä me mennään kirjaimellisesti. Aha, no clue, missä me ollaan. Ne tuo meidät takaisinkin. Joo. Se, ei, ne antaa meidät tuo alempa pyörää, me tullaan sen kanssa. Facebookihan on blokattu tää. Niin, ha? Facebook on blokattu Turkissa. Okay. Mut siis, mua oikeesti pyydettiin naimisiin Tinderistä nää. I feel special. The world's leading hair loss clinic. No siinähän tällainen klinikka ois. Ai saa tänne. Siis meneekö jengi vaan tonne sillä vähän niinku kampajalle? No vaan se, mä haun ihan vitun tänne. Onks tää vähän semmonen Euroopan plastiikkakirurginen pääkaupunki? She has a cute outfit. She's ready to rumble. Kato sitä, se on vitun jantti. Siinä on sihteerilasit. Se on oikein piikkikorot jalassa, valmiina ottaa maailman valtaa. Tai munasuu. Mä tiedän naisen asemasta. Okei, post up Joni täällä. Mä oon yhä in recovery mun enäleikkauksesta. Mun enä on tiukas paketis. Ja tässä on mun fair warning siitä, että mun ääni saattaa jumpa normaalina asalimpana näiden voice-overien aikana. Jatkuu!
kun me saavuttiin iMedic-klinikalle, se oli literaalisti, se oli niiden oma camera crew vastassa. He halus myös filmatisoida tämän kokemuksen heidän omille sometileilleen. Yeah, you know, that's fine. Se oli vaan vitun hauskaa, kun me odottiin noita kävelyklippejä joku 1000 kertaa. Ja ne kirjaimiset ohjeisti meidät silleen, olis hyvä, jos ette sit kato kameraan. Ja mä olin silleen, bitch! Mä oon sosiaalisen median vaikuttaja. Mäkin luo sanoa rikkomat neljät vitun seinää. Kun kaikki se teennäinen kuvaushenanigans oli ohi, mut sainattiin sisään, mä alkirin leijän papereit, you know, suostumista sen semmoista. Ja heti siitä mut heitettiin viereiseen huoneeseen ottaan x-ray. Tässä kohtaa mä aloin heräämään realisaation siitä, millaisella tahdilla turkkilaiset oikein tekee töitä. Koska trust and believe, mulle ehti kehittyy pien upper lip sweat. Kaikesta tossa tohinassa. Ja siis pelkästään tossa x-rays kykenä näkee mun hampaat, ne on all fucked up. X-rayn jälkeen me siirryttiin yläkertaan, jossa me otettiin musta ennen kuvat. Lisää paperwork, jonka jälkeen me vihdoin voitiin aloittaa mun hampaiden hiomisen valmistelut. If you start to feel pain or anything, just put your hand up. Or any time you want them to stop, just put your hand up. Okay. So you need not to have anything like, kind of like sedatives, to like take like a pill to get like comfortable, no? Okay, so just gonna be the injection. Yeah. But you're gonna have the anesthesia, so you're not gonna feel anything. Yeah. Other than the injections. Syy sille, miksi tällaisissa operaatioissa ei anneta potilaille rauhoittavia ennen kuin aloitetaan, on koska esimerkiksi mun tapauksessa mun purenta myös korjataan. Ja läpi tämän operaation sun täytyy kyetä puremaan sun hampaat yhteen kunnolla. Koska jos sä oot narkannut itse täyteen rauhoittavia, sä et kykene siihen. Ja kuka haluu paskatun purennan lopun elämäkseen? Ihan ekana mulla otettiin miljoonat valokset mun ylä- ja alahampaista. Tiedätkö, kun lapsi sun laitettiin sitä kivan makuista jankkihampaisia ja sit sit muodostui ne kauheat muotit sulle, että sä sait viedä himaa? Just sellaset. Pienen odottelun jälkeen mä pääsin tapaamaan mun hammaslääkärin. Ja mä nyt aio attempt näiden nimien kanssa. Se on joku turkkilainen hebo, okei? Okay? Mulle basically kerrottiin, miten me edetään tän operaation kanssa, mitä mulle tullaan tekemään tänään, mitä odottaa. Ja että millainen kokemus mua olisi about tiedossa tulevien tuntien aikana? So for today, we're only gonna start with shaving and he's gonna have a temporary teeth. Yeah, the temporary teeth will look exactly the same as his now. The new ones. And then he can continue with his social life today, except for eating and drinking. He should only eat soft things like soup and pasta. Mm-hmm. And on Friday, we're gonna have the demos. So once we put the demos, then he can check and then we can change it. So if he wants it shorter, we can make it shorter. If he wants it longer, we can make it longer. It's no problem, okay? And then we can kind of play with the color as well. Yeah. So today we start with shaving. On Friday, the finalizing. So what's it not be? Mun foundation on lähtenyt stöhtun kauan. Pitun kauan. Mun pistää pakaraan tommosia joka viikko tyyliin. Silleen, jopa se on paha, mutta se ikeneen. Siis pistääkö nää kaikki muuhun? Kyllä. Koska sun pitää olla aika todella numbed up, kun ne rupee kuule riuhtoossa. Mut mä, siis ekan jälkeen se ei tule. Etsi ihan sanoi, että eka sattuu ja sen jälkeen ei tunnu enää. Et sä kuunnellu sitä? Se näyttää kivulialta, mut to be honest, mä en tuntunut lainkaan kipuja noiden pistosten aikana. Onhan kaikki on ollut. Hyvä. Tänne alkaen. Onko sä löysänä ollut? Afinakuana. Läpi ton operaation, mä oikeastaan vaan makasin siinä, yrittäen ignorata sen faktan, että joku literaali sahaa invasiivisesti mun koko hammaskaluston paskaksi. Mä tavoittelin sellaista kehosta irtaantumista, se oli se, mitä mä tarvitsin. Sä vaan siis näet, miten sun hammasluokin pöllyää ilmaan. Ja sun tulee olla täysin paikoillaan, suu auki, 5 tuntia. Can I talk this one? Do you feel that one? No. Nice. Yeah. Oh. Just please, please. Alternate. So do you feel numbness on your? Mä en ole mulla leukaa, ja mä en ole mulla vartteja. Mä olen sinne kadon 10 milliä huolen täällä. Oh, oletko se nyt?
Mehän kyllä, että on tehty ihan root canal. Sorry. How normal is it that they do like a root canal? What how common is it? What do you mean? How common is it? How common? Like, yeah, the root canal done way. Well, if they're not straight, then they always do it. Or if there's an infection or that, yeah, anything may cause you too much pain. So they did that all my crooked teeth. Yeah. Oh. Well, I'm not crooked anymore because you're not there. That's a bit clunkled. Shut the fuck up, kun mä saan mun suuta nyt aivan mun syrjitsenet pää. He sounds like he's from Thailand. Joni sun hauella, joka on kyllä niinku päätähtenä ollut tässä showssa. Mä oon hyvä, kun mä oon saamme nyt puuttanut. Siinä menee pari tuntia, niin se lähtee pois. Se on alahuuli, toi on kieli toi ylempi. Sä oot siis tunne mitään? Tämä ainakin toimii puudutusaineessa. No joo, se laittaa tuon lisäajan mulle. No hyvä, että laittokin. Se, meinaan sen sanoa tuossa kohtaa, että jos vähänkin tuntuu toi sähköantura siinä, kun se kävi tekemään niitä juurihoitoa, niin kannattaa nyt sanoa, koska seuraavaksi se sattuu hyvin paljon enemmän kuin se poraa sen hampaan auki. Sitten kun sulta ei, ei voida verta noista ikänistä, niin saa paljon paremman kuvan. Nythän tuo näyttää semmoiset satana teratut palat. Joo, nyt on kyllä pilaaja. Hyvyyde vähän niin näkyy kameralla. Katsotaan tuolta, kun toinen hammas tuossa. Joo. Siinä on ihan vitu halkea. Nää on nyt halkea. Kiitos! Kiitti! Varmaan ihan mielenkiintoinen operaatio tehdä ilman pyydellä. Sulle laittaa vaan muutamassa kohtaa ton liimallakin, et se ei oo kokonaan liima. Joo, se on hirveä työmaa poistaa se sen muuten. Niin. Finally! No joo, tässä meni kyllä muutama topit. Näyttääks ne ihan muovilta? Ne näyttää siis jo niin vanhoilta hampailta. Ja nehän näyttää pahemmin hyvää. Kukkas vähän tänne. Tällä hetkellä tää tuntuu kirjallisuus. Näissä on muun tää puoli puutuneempi. Tää on niinku tää puoli. Se, mä mietin, että tää voi kunnon aukea, koska se on niin puutunut. Oh my god, where's the cap? You can take it. Street cap. Yeah, yeah, you can take the street cap. I'm still so numb. I can't feel my lips, you know. Se on ranskalaisia. Tuo meidän porukoittenkin sotei muuta kuin Shebaa syöis. Siis, mä oon nyt takaisin täällä hotellilla. Let me fucking tell you, siis mun nää on ihan niinku tästä alaspäin. Se on turvaksista ja nam. Mä en tunne mitä. Mä en tunne on alahulta, mä en tunne on kieltä. Joten I'm fucking sorry, jos mä en osaa puhua kunnolla. Mun oletus oli literaali se, että oh, mä mennään sinne, mun hiotaan hampaat. Siinä menee 55 minä. Mä otin siellä 8 tuntia. Mun tehtiin 3 root canal. Joo, mä en ollut varautunut todellakaan tähän, mun tehtiin myös iän työtä. Ja mä olin siellä niinku totta vitussa niinku tehdään parasta ja oikein mahdollista. Mut et silleen, mä en ollut varautunut tähän, mä enää ikinä haluu kuulla sitä vitun puoran ääntä mun vitun korvan juurella. Samaan aikaan kun mä yritän olla siinä sillä niinku mulla on leuka vitun väsynyt, mä oon puutunut. Open mouth, silleen vittu ok! Se kirjallis mun hammastyö tehtiin 3 eri erässä. 3 eri ihmistä työskenteli mun hampaiden kanssa. Ja mä oon siellä sillä niinku, että no mä oon yhden miehen tehdas. Mä ite hoidan ite itteni, ei väliä kuinka paljon mä oon elämässäni suihin ottanut, niin mun leuka ei kestänyt tota 4 tuntia. Mä oon kirjoittu sen vähän väliä, kun mulla oli semmonen sääntö, että jos on epämukava, jos on tukipuu, niin nosta vasen käsi ylös. Mä meinasin nostaa sen kirjoitus vaan sen takia, niin kuin, että can I have a fucking break? Mun nyt mun temporary suus. Mä oon muovia, niitä ei tarkoituskaan kestää, nää on mun vaan perjantaihin asti. Ja mä voin siellä niinku hellästi pureskella näiden kanssa ruokaa. Mä naurattaa kun jengi mua, että näet sä sun hampaat sillai. There's nothing! Ne on kirvasti vinot, ne on täynnä verta ja paskaa ja mä oon puutunut, mä en oo ösitellä mun hampaita. Mä tilataan nyt room service. I fucking deserve it, mä oon syönyt viimeksi aamulla. Mä en itse asiassa syödä, kun mulla on tää puutumus kadonnut kokonaan täältä. Ja mun tää silleen syödä soft
Flirt. Mä olin kirjaimellisesti melkein pitämässä sua kädestä kiinni ja silleen, onhan sun Joni kaikki hyvin, onhan sua satu. Muista sanoa, jos sattuu. He knew it, that's just supportive. Ainoa, millä mä nauraan niin hetken, mä otin sun se yhden kuvan. Mä olisin tippaattua. Siis meidän safkat toi, ja tätä tietenkin niin vitusti tätä ruokaa. Okay, thank you. Mä syön pastan ja mä syön lohta. Ja mun täytyy syödä siellä se minapesti, koska no, mun täytyy ottaa mun medication. Joku tyyppi laittaa muista IG-DM-ää. Mulle ja Henry itse laittoi, että hän tunnisti meidät siellä klinikalta ja laittoi meidän viestiä. Ja kysyi just kaikkea, että mitä sä teit siellä? Mä olin siellä, mä tein hampaat. Ja se oli se, oh my god, vitun hyvä vaihtoehto. Tiedätkö, että hänen ystävä oli kans, etkö joka ei kans saattanut siellä hampaat. Ja se oli siellä niinku get ready. Huomenna se kipu tulee olemaan pahin. Nää on vitun vahvat kipulääkkeet sieltä. Ja mä siellä pikkuhiljaa tunnen, miten niinku mua alkaa vihlomaan ja sattumaan paikkoihin. Ja tosiaan, I'ma eat fast, koska mä en tyhjää vatsan halua ottaa vahvoja kipulääkkeitä. Ja musta tuntuu, että mä menen vähän aikaisin nukkumaan. Tuo näyttää vähän ongelmalliselta. Onko mun alahuoli turvannut? Se tuntuu kalmikertaiselta. On se vähän. Mut joo, me ruvetaan nyt syömään. Meillä on hyvä nälkä. Meillä on syönyt tänään mitään muuta kuin aamupala, joten nyt on ruokahetki. Mm-hmm. Ja sitten varmaan unihetki aika pitkälti heti sen jälkeen. Mä haluan kyllä haiki unihetkelle. I've had it with this day. Jos kyllä. Näytä sun ihanat temporaries nyt, kun sä oot just vetänyt pastaan aamuun. Nää on vähän pata vitun vinaa. Joo, se on vinkkeli. Mutta niin. On muoviset niin kuin väliaikaiset ja sit Joni saa niin kuin perjantaina ne uudet. Ai kuvatko, kun sä syöt? Jaa. Testissä, Erkin tissit. Mä ajattelin pestä mun hampaat on camera. Siis näin tahtoo kaikki paska. Se on kirjallisesti näet sä. Tää on jotain mustaa. Suklaata. Suklaakakku. Näihin tahtoo aivan vitun kaikki näihin muovipaskoihin. Nää on kirjallis, nää on nää. Oh my god, näitä on kauheella. Saankohan mä käyttää sähköhammasharjaa? No ei mulla mitään muuta. Jos mä vaan hinkkaan. Oho. Ai vastaan. Mitä menee? Mennään läheen. Mitä voisi päälle laittaa? Oikohan. Onks se kuinka tunkolla? Loha. Pitää laittaa lohtaa vittu kaikkia sukkaata mun hankaissa. Näin on ihan vitun kaikki. Mä oon niin vitun mennä huomenna sinne Hennyn hiussiin joku maski naamalla. Ihan köynkään saa ihan sun aloitustuneen hampailla. Step 2 mun suunhoitoproteiinissa on, mun pitää 2 minuuttia proskutella tällasen, mä sain tän iMedilta tällanen suuhoito. Not that kind of suuhoito. Tällainen proskuteltava paska, siis 2 minuuttia. Mä oon pitänyt mällejäkin suussa pidempään. Siis mä oon syvän järkyttynyt. Mä katsoin äsken noin matskut, jotka me kuvattiin eilen hammaslääkärillä. Ja mä tajusin, mä en shavannu mun nenäkarvoja. Mulla on nenäkarvatrimmeri mukana, mutta se on vähän niin kuin miosaa varten, kun mulla tehdään mun nenä. Mulla on selkeästi mun prioriteetit all wrong, koska mä ajattelin mun nenäkirurgia, että että sille sit sen ei tarvitsetko dealata nenäkarvojen kanssa. Vastaan se, että mua kuvataan alakulmasta blogille ja mun näkyy nenäkarvat. Sitä onkin mä en oo shavannu niitä, koska mä ajattelin, että mä teen sellaista ensi viikolla. Fuck my life! Mä en oo shavata mun nenäkarvat, koska sille mun huomenna se hampaiden kiinnitys. And I am not having it. Mä en suostu näyttämään niillä materiaaleilla. Ei oo sitä aikaa suoraata. Joten te voitte olla mun nenäkarvat trimmaus. Rutiiniin. Mä ensin sormetan mun sen enää. Sen jälkeen mä pistän mun pikku rullan käyntiin. Ja sit näin. Pyöri liikkeen. Mä läpikään mun enää. Mä tuntelen tän nyt. Ja mä teen tän myös myöhemmin uudestaan. Koska silleen vitun noloa menee ainakin nenäkirurgille. Ja sit se joutuu diilaamaan sun nenäkarvojen kanssa. Miten sä riehuit siellä vessassa? Lihavuus on rikas. Mä seivasin mun nenäkarvat. Mä menin sun viikunut. Oh. Siis mä en pysty syömään oikeesti mitään. Mä tilasin toasteja, jogurttia ja onneksi se tuli ranskalaisia. Ranskalaisia mä pystyn syömään, se oli silleen semi easy. Mut se toaste oli liian crunchy mulle, joten mä tyydyin vaan tähän jogurttiin. Minkä takia suomalaiset mansikat on parempi kuin turkkilaiset mansikat, koska siellä täällähän... Suomalaiset mansikat on ihan sika hyvinä in general. Mut minkä takia, kun luisi tää olisi hyvä, koska tää on paremmat säät. Hyvää huomenta, Henny. Meillä on 45 minuuttia aikaa lähtöön. Henny heräilee tuolla just ja mä oon laittautumaan. Mä kirjallis, mä käytin aamupalalla
Sitten mä pihaan kuvata tää vessas, kun täällä ei mitään pilkeä. Siis kirjallisesti mun kamera on koronamaskin, tommosen musta kirurginen suu ja nenäsuojus vitun pakettien päällä. Koska mulla ei mitään muut minä laittaa se. Me käytiin aamupalalla, me nukuttiin pari tuntia. Mä heräsin tossa joku 15 minuuttia sitten. Ja mä oon nyt laittautumaan. 45 minuutin päästä meillä tulee autokyyti tohon ylös. Ja tota, mulla on tää mun särkylääke. Se on silloin kind of funny. Se on kirjoittu Pore-tabletti. Mä en ole ennen kuullut Pore-tabletti. Särkylääkkeistä, but it works. It does wonders. Mun katsoo täysin kaikki kivut, sensitivit. Mä oon vielä vittu nää muovipaskat mun suusta. Mun ei silleen jännitä. Tää tämän päivänä mä oon pikemminkin ehkä jopa vähän turhautunut, koska se toisen päivänä oikeesti se vähän traumatisoi mua. Mä oon 4 tuntia, suu auki. Ja kuten mä sanoin, se traumatisoivin kokemus ei ollut se, että mun hiottiin hampaat, vaan se oli kirjaimessa se, että mä pidin mun leukaa niin vitun pitkään auki, että mun, siis mun koko kroppa täris, mua heikotti. Mä makasin siinä selältä, että se oli niin epämukavaa. Se fakta, että mä edun mennyt takaisin sinne hammasääkäriin, makaa taas monta tuntia siinä. Niin mähän silleen oota innolla sitä, mut mä ootan innolla sitä, että mä pääsen eroon näistä muovitekareista ja mä saan oikeesti ne mun nyt mun forever teeth mun suuhun. Mä oon tosi innoistani siitä. Tän päivän jälkeen mun ja Aimeerin reissu on ohi, koska seuraava etappi on nenäleikkaus. Mä oikeesti vakuuttelen itselläni sitä, että se nenä ei ole niin paha mitä hampaat, mut Henny on aivan vitun eri mieltä siitä. Henny ei ikin kokenut hampaita, mut mä tuun tän reissuun kokeen kaiken, joten silleen mä voin sit olla the judge of that. Tänään on myös sellainen päivä, että vaikka siellä hammaslääkärissä menisi koko päivä, niin I don't care. Koska tänään kaikki on kotiin päin. Viimeksi oli vaan sellainen necessary evil, pakollinen paha, mitä me tehtiin mulle. Ne piti hioa, mulle tehtiin se gum work ja 4 juurihoitoa. Viimeksi oli vaan sellaista niin kuin, oh my god, te kirjallis teurastatte mun suun for nothing. Tänään nyt on se syy sille, miksi se ei ole for nothing. Mä oon vähän harmittunut se, miten huonosti mä oon voitu kuvata siellä hammaslääkärissä, koska se on kumminkin se pieni tila, missä me ollaan, niin me halutaan kunnioittaa ammattilaisia. Siinä on 4 ihmistä työskentelemässä mun suun kanssa. Siinä on tosi vaikea löytää sijaa kameran kanssa. Ja mulla on myös niin kuin, todella epämukava olo. Mä en oo aina se, niin kuin, tulkaa kuvaamaan nyt tänne näin. Tuu katsomaan, tuu näyttää, että mä miltä näyttää. Koska silleen, mä ehkäpä preferoin, että sä et näe, mitä kaikkea mulle tehdään. Koska mä oon todella sellaisessa niin kuin vulnerable asemassa siinä. Se on erittäin epämukavaa mulle. Henny sanoi, että mä olin dramaattinen tässä kaikessa, mutta en mä kyllä mun mielestä oo. Ihmiset valittaa kirjoista niinku perushammaslääkärin käynnistä. Meidän tänään on the most simple makeup. Mä käytän Beauty Blend Bounce sävyssä 2.20. I feel like an influencer already. Viimeis kun mä olin siellä hammaslääkärissä, kun ne huuhtei mun suut, se vesi vaan valuu mun poskiin pitkin, tai mun otsaas, tai mun hiuksissa, everywhere. Ja mä olin siellä kuin, girl, mun make you look normal. Me kuvataan kai myös sellainen haastatteluhetki mulle tota tänne Aimeerille heidän omiin sosiaalisiin medioihin, koska mä oon suomalainen superstara. Ne on tosi innoissa siitä, että mun kaltainen haiseva homoseksuaali on tullut tänne Turkkiin. Mä en tiedä, että Turkki ei ole kovin LGBTQ-friendly, se tuli yllätyksenä mulle. Sen takia mä puin Mesh-yläosan lentokentällä ja olin järkyttynyt ihmisten katseista. Mä ajattelin, että on tuli Pride-kulkueita ja you know, koska mä tulin etukäteen Tinderin travel-optionilla katsomaan tämän paikan tarjontaa ja siinä tää oli paljon homoseksuaaleja, niinku flaming homoseksuaaleja. Ja mä ajattelin, että se on fine. They've seen worse. Niin mä pukeudun vähän konservatiivisemmin, kunnioittain maassa mieltä maassa maan tavalla. I wanna be professional today. Oot sä siellä niinku in and out of sleep? Sä äsken kuorsasit. Joo. Katsotaan vähän sun kasvoja. Ehkä ihan vähän poskipäät turvannut. You look good, ainakin täällä yläkulmassa. Se on tosi sculpted noin posket ja leuka. Are we gonna be there for that whole day? Till the night? Yeah. It's gonna be a shit show. The chairs will be ready now. They're just the demos. Okay? So they're gonna put the demos in. And then you're gonna say, no, I want this rounder. Or like, I want the color darker or whatever. So yeah, you can just look in the mirror and tell them what you want. You might be just be happy with it, what it is, you know, because we showed them what you like. Yeah. And you might just say, okay, this is perfect. What about the transparency? Is it like already? They're just gonna add it, yeah. Yeah. At the end. Okay. So if you say it's perfect, then they just send it downstairs to the laboratory to polish it, glue it, and it's finished. But if you want to change something, and then they have to send it to the laboratory, and then we have to wait another hour or half an hour. Oof, pearl change. Yeah. Oh. So. Oh. That's when we have to wait. So we'll see. That's why we never know how long it will take. We will wait for many hours. Yeah. I think the Hollywood one is like the easier one to get like right at the first go. Yeah. It's like
precise, like just like straight everything, a little bit longer, a little bit bigger, like completely wide, and that's like easy. Yeah. But I was like, I want the texture, I want the transparency, I want everything. Yeah, I mean, I like looked up the pictures from the Instagram, and so many people just had like same looking teeth. Yeah, whole like smile. All the same size, wide, nothing like, no personality. Mitä mä sanoin sen, että se on niin, tiedätkö, se on persoonan asias muuta näissä. You want it to be like characteristic. Yeah, exactly. I didn't find the word for it. I was like, no, it's because what usually happens is everybody wants the Barbie look. Yeah. So, and then everybody comes with the similar pictures and then they say, this is what I want. Yeah. And then that's what they do. Yeah. So, that's why. But it's not that difficult to change. They can make it longer or shorter. You know, it's easy to change. I think we're gonna be the difficult customers today. It's gonna be so very good for your social medias as well, because then you're gonna get like pictures of like different kind of things. Mm-hmm. Yeah. And then people are gonna see like, oh, it's not only the Hollywood smile that you're gonna create there. Yeah. Because like your Instagram is kind of like filled with like the Hollywood smile. But well, most of the people do want it. That's what people come for. Best one here. I'm afraid it's not her. I've been through worse, like 2 days ago. Siinä ne on. Missä ne fänksit on? Ne varmaan hioo nyt sit vielä. Ei oo ne tarpeeksi pitkät. I'm gonna have a new tea. Tässä tulee mennä Joni koko päivä. Okay, don't be scared of the noise. Okay, you're just gonna hear click. Well, that's very dramatic. I don't like the smell. Ooh, girl. Don't do that. Do I look pretty? Yes, you do. Amazing, I love it. Can you please rinse your mouth after you finish the water? Sure. Eric, look at the sauce. Yeah. Oh! So, at first, we're just gonna check the fitting with your gums. Okay. And then we will look at the look of it, and then we'll do the changes after that, okay? Okay, will it hurt? It may feel a bit suspicious. Okay. Well, do you need to go ahead and ihana, kun sekin kilisee siinä sun korvan juurella. Oma katsoin väri on täydellinen. Nää on vissiin nää valokset niitten sun hiottujen tynkien pohjalta tehty. Ja ne on sovitettu siellä labrassa näihin. Ja nyt ne viimeistelee vielä sen hionon, että ne sopii sinne niinku just. Okei, Tukkonen hinttari taas täällä. Sun ajan säästö mielessä. Mä kerron vaan nopeasti, mitä mulle tehtiin tässä välissä. Mun viimeisteltiin yksi juurihoito. Mä kerroin, mitä muutoksia mä toivoisin noihin demoihin. Ja sillä välin, kun niitä työstettiin, mulle heitettiin mun temporaries takaisin suuhun. Ja me käytiin porukan ravintolassa syömässä samaan aikaan, kun mun hampait työstettiin labrassa. Me mentiin yksi sävy tummempaan. Tehtiin enemmän fang moment. Ja hiottiin pari hammasta, jotta me voitais tuoda enemmän persoonallisuutta mun hymyyn. Yksi labrakerta basically riitti, koska me osattiin listata kaikki muutokset right here and there. I love it. Mä tykkään tästä tuolla. Sä et halua enempää, mun mielestä toinen on aivan hyvä. Joo, kyllä. Okay, so, feel perfect. But the other one on this side, like the second one from the front tooth, is a little bit longer still. The one on that side is a little bit shorter, so we want those to match. Yeah, okay. This is a little bit shorter, this one is a little longer. Mua naurattaa, millainen möly tässä tilanteessa vallitsee. Ja mä koen, että se vastaa hyvin sitä, miltä toi koko reissu tuntuu. Kovaan se turkkilaiset neuvottelee. Henny huutaa päälle, miten yksittäistä hammasta tois yhä hioa. Ja vittu ulkoarakarukous kutsu samaan aikaan. Anna, let it's ready. On. Are we completely done now? We're just gonna take pictures. Sulla on parasta tuolla ilman, ei kun mikä juttu. Joo, niin. Mä hyvin, että pääsin päässyt.
bitti, fotoğrafları çekeceğiz. Yani adamın işi bitti de fotoğraf çekimi olacak gibi. Şu vähän liimaa kiinni. Aha. Teka videon puolella. Lapuihin. Mä vaan haluan kuota vaan vasta, kun mä oon uudet tämän kuten kivaa, niin mä sun kannattaa olla I was very insecure about my teeth, when smiling, when talking with people. I'm still kind of numb, we just had it done. And always when I was filming YouTube videos for my channel, I always was thinking of how to position myself in front of the camera so that my teeth wouldn't look so bad. And I mean, we came to Istanbul in like 2 days ago and we've been just given the VIP treatment over here. Plastic surgery treatment. Mä oon nyt matkalla takas hotellille ja tässä on mulle hampaat. Mä en vois olla yhtä tyytyväisempi. Mä sitä annan mitään laatutakuuta, kun mä en itse näe mitään, mitä tuolla kamerassa tapahtuu. No whatever. Mut kuitenkin me vedattiin tässä äsken. Se on ihan kissoi tossa pihalla. Näkyy vähän tappeli. Nyt on jotain reviirijuttuja meneillään. Me vaihdetaan hotelliin huomen. Mä ajattelin vaan nyt siellä chilloilla iltaa ja mä ajattelin vaan fiilistellä näitä hampaita. Minusta tuntui yhä kun Henny äsken niin kun ei vaan saanut tarpeeksi sen vitun kuvasmuotoilla, niin joka kerta kun Henny oli siellä, niin näytä alahampaat, näytä ylähampaat, niin mulla oli yhä semmonen niin muistikuva, niin kun, että oh my god, mun hampaat on vitun rumat. Mut sit mä katsoin niitä matskoja ja mä olin vaan se, oh right, mun Hollywood smile, bitch! Ja se on hauski juttu on se mun mielestä, koska toi ei oo sellainen täysin niin kuin super Hollywood hymy, vaan toi on sellainen niin kuin vähän niinku sun hampaat, mut way better. Joo. Se oli tärkein just, esimerkiksi noi fangsit me haluttiin, koska moi luonnostaankin nää fangsit tällä aika silleen niinku alhaalla, niin oli tärkeä, että se, että ne koko ajan niinku terävöitti niitä, ja sit näet hampaat tuotiin vähän niinku ylemmäs hiottiin, jotta sit etuhampaat ja fangsit olis niinku samaa korkeudella. Alhaampaa me ei basically tehty mitään, koska ne no, näytti vaan hyvältä. Ne vaan näytti hyvältä sellasena. Kirmesin line anything mun aiempiin on niinku upgrade. Mun suva näyttää fucking expensive! Daddy girls, daddy's girls, daddy girls with the lips to pop. Trying to diva search up, plumped up.